Jodin! Moi moi YouTube! Nautetaan taas lisää Mass Effectia meidän ihanan Shepardin kanssa. Tehdään muuten sillä lailla, että mä viimeksi valitin tosta, että tämä peli ei näytä kivalta mun silmissäni, niin joten katsotaan jos tota noin niin... Jaa, okei. Okay. Tommosella resoluutiolla tässä nauhoittelen. Mä luulin ihan, että tota filmgrainin määrää olisi pystynyt säätämään niinku sillä asteittain, mutta ei kai sitten. Jotenkin tällä ei muista, mutta kuitenkin meillä on nyt ensimmäinen tämmönen, siis näistä tyypeistä hommattuna tänne meidän laivaan. Ja me saadaan sitten viimeinkin pääsyn tähän research-terminaaliin. Ja me voidaan täältä näin sitten... Sitä mukaan, kun me saadaan upgradeja sun muita, niin me voidaan täältä sitten vähän päivitellä näitä. Katso taas, mitäs täällä on. Hetkonen. Hassua. Mä ihan luulin, että tota noin, niin täällä olisi mun aikaisemmista saveista, kun mä tota noin, niin pistin heittäen sen mun tallennuskansion takaisin tänne. Tai siis tänne, missä Mass Effect 2 tallentaa kaikki, niin mä luulin, että tänne tulisi myöskin sitten tuonne prototyyppeihin se, että mä voisin hommata Shepardille vaikka Legionin, tota noin, niin mikä tää nyt on, sen kineettisen kilpisysteemi ja sun muut, että mä saisin sitten niinku tänne squad-menuun niin yhden extra powerin itselleni, mutta ilmeisesti ei. Mä täytyy vähän katsoa, että mikä siinä on. Mikä siinä on. Mutta puhutaan kuitenkin Mordinille. Moro! Shepard, how can I help? Have you got a minute to talk? Of course. Plague on Omega dealt with. Plenty of time to analyze collector intelligence. Impressive laboratory setup. Missed working for operations with the budget. AI in particular. Very helpful. Best setup I've seen since work with Special Tasks Group. Is your assistant Daniel settling in all right? Quite well. Safe and secure. Neighborhood mostly quiet with Plague gone. Left him the security mechs just in case. Can't be too careful. Also tired of mechs. Noisy. Never used them in STG. You said you were in the Special Tasks Group. What kind of research were you doing? Not simply research. Several recon missions. Covert, high risk, served under a young captain named Kirihi. Studied Krogan genophage, took water, tissue samples from Krogan colonies. Why would STG study the genophage? Krogan rebellion's bloody, dangerous, nearly as bad as Rachni attacks. All species evolve, adapt, mutate. If genophage weakens, need to be prepared. What was the STG preparing to do? Military schematics for likely Krogan population growth, political scenarios for attack points. Genophage reduced Krogan numbers. Species aggression unchecked, population explosion would be disastrous. STG helped check Krogan rebellions, needed to be ready to do the same. Simple recon, nothing to worry about. What can you tell me about the genophage? Bioweapon designed by Salarian science team. Deployed by Turians against Krogans to end Krogan rebellions more than 1,000 years ago. Affects every cell of Krogan body. Commonly and incorrectly considered a sterility plague. Actually adjusts viable fertility rates to compensate for high Krogan birth rate. Stabilizes to pre-industrial population growth levels. Nice talking with you, Morden. I should get back to work. Need to study. So much data. Here if you need me. Okay, mä ajattelin, että me saatais tästä näin jotain muutakin kuin pelkästään tarinaa, mutta... Ei saatukaan. Katsotaas nyt vielä kuitenkin... ei, mulla ei oo mitään upgradeja, okei. Eli täältä näin kaikki. Katsotaas... Assault Rifle Damage. Armor upgradeista olisi medigeelikapasiteetti. Hetkonen, ja täällä... Joo, tosiaan, ei oo sitä. Ehkä sitä saan vielä. En mä muista. Mut niin, mun piti kysyä tolta... Shepard, how can I help? Normandian upgradeista. Any ideas on other ways to prepare for the collectors? Ideas, yes. Expensive, but possibly valuable. Can show you. Ja nyt se menee ilmeisesti tonne prototyyppiin, eiks niin? Joo, Mordinin omnituuli. Let me know if upgrades seem feasible. Can install them whenever you like. I'll let you work. Elikkä joo, tätä me nyt tehdään sitten, että me käydään jokaisen tyypin tykönä puhumassa ja sitten me kysytään, että mitä päivityksiä ne voisi hommata Normandiin. Commander, can I help you with something? Any thoughts on how to prepare against the collectors? They specced this ship to the original Normandy, but you were there. The collectors cut her like butter. This armor just isn't top of the line anymore. People will die if we don't upgrade.
Alliance had some new toys in secret dev before I left. I could try and pull a few favors. Ja eikö mä nyt saatu sit paremmat panssarit? Joo. Let me know when you want that, Commander. I understand you made quite an impact after you left the Alliance. Miranda and I stopped a Batarian plan to release a biological agent on the Citadel. Save the Citadel like you, but what's the same? The whole thing was hushed, like they're good at doing. But I know what I... Mä halusin vaan katsoa, että oliks toi se vanha teksti, mitä tota noin, niin mä olin käynyt jo läpi, mutta ilmeisesti se ei ollu. Tsekataan meidän toi terminaalitietty, ennen kuin mennään alaspäin. Unread messages. Okei, okay. Healing of your facial scars. Eli tässä tekstissä tota noin meidän Chakwas-tohtorimme sanoo, että tota, mä pystyn parantamaan nämä mun kasvovammat. Tota noin, niin kasvovammat joko maksamalla helvetillisen määrän jotain noista resursseista, taikka sitten olemalla kiltti, koska jos mä oon positiivinen ja mukava ihminen, niin se jotenkin vaikuttaa tämän Shepardin kehon johonkin toimintaan ja sit se paranee. Hieno homma. Puhutaan Skellille vielä. Earlier when we spoke, you were very open with me. I like that. But I hope I didn't come across as too flirty. I don't want to overstep my bounds. You're very charming, Kelly. Thank you. Same doesn't apply to you, Shepard. How may I help you, Commander? Is there anything I should know? Nothing right now. Anything else, Commander? Do you have a moment to talk? I always have time for you, Commander. How do you feel about being assigned to the Normandy? I was how do I feel? But mostly I feel encouraged. Under don't worry. I trust you implicitly. Joo, joo, bla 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 bla. I better go. Okay. Joo, okei. Okay. Täytyy katsoa vain, että oliko sillä uusia puheoptioita, mutta ei sillä ilmeisesti ole. Käydään nyt tota noin niin engineering sectionissa ja palautetaan se yksi osa, mikä me tota noin niin annettiin. Tai mikä me ostettiin sieltä Omegasta, niin palautetaan se tälle tyypille. Siis näille kahdelle tyypille. Tämän lisäksi me muuten täytyy käydä puhumassa uudestaan sille Quarianille. Eiks niin? Mehän ei käyty sen tykönä uudestaan. You're the best, Commander. We just got those FBA couplings installed. Now we only have to calibrate every week instead of every day. We're thinking about celebrating our newfound free time with some Skillian 5 poker. Want to join us? Come on, Kenneth. The Commander doesn't want to play cards with grease monkeys like us. Actually, that sounds interesting. Fantastic. I'll get the cards. My Skillian 5's a bit rusty. You'll be easy on the rookie, right? Of course, Commander. It's all friendly. Yeah, right. It's all friendly. Ja rahan tulo ei voi estää. Be gentle on the rookie. I can't believe we fell for that. So worth losing to see you taken down a notch. ihan hieno tämmönen lisätouchi tähän näin. Hittako tonnekin pääsis enemmän pyörimään. Jostain syystä mun tekee mieli tutkia tätä alusta aina niin paljon. Siellä näkyy toi meidän tyhmä sukkula, jolla me mennään joka paikkaan ja... Sit siellä on paljon tommosia tuulettimia. Mikä niitten käyttötarkoitus sitten onkaan. En osaa sanoa. Käydään sit vielä tuolla. Hetkonen. Joo, ei mitään. Ei mitään. Käydään täällä puhumassa tolle Chakwasille. Chakwasille tosiaan annetaan sille se brändi. How may I help you, Commander? I have a present for you, Doc. Sarah's ice brandy? You didn't. Thank you. Mikä ilme. I always regretted not opening that original bottle when I still could. I won't make the same mistake again. Why don't we open this bottle right here, right now, you and me? You crack open the bottle. I'll get the glasses. I thought Alenko's biotic display might have broken Jenkins' back, but Jenkins pops up and yells, "That was awesome!" Eikö Jenkins ollut se, joka kuoli Mass Effect 1:ssä ensimmäisen tehtävän aikana? Soldiers like him make the Alliance great. Cerberus lacks the same enthusiasm. With your service record, you could have gotten a tour of duty on any Alliance ship. Why'd you really leave? Maybe it's less about leaving and more about staying. As a military doctor, I mostly treat people who are in bad shape. Often they die. And if I can help them,
they move on. Either way, they leave. Don't you have any friends or family? No, not lacking friendship. Just stability. Jeff, Joko will always have Vrolik syndrome. He would never admit it, but he needs my help, and he always will. I wish it weren't, but sadly, it's true. To the people we care for. May we never take them for granted. Nom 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 nom, let's get drunk. Yay, Shepard on. Oh yeah, Dr. Jacquas. I've never seen you in such light before. Mut joo, ei me käytetä hyväksemme nyt tota Jacquasia. Misäs täällä on se, ai niinku mä en oo kehittänyt sitä masinaa vielä, se tulee tähän mun tietääkseni, se kasvomasina, jolla saadaan Shepardin naama kuntoon. Ja tosiaan joo, mä, joku oli siellä kommentissa puhunut jostain Millis Action, tai ehkä joku sen niminen tota noin niin, softa. Ja mä tota noin niin, googlasin vähän, ja se vaikutti aika kiinnostavalta vaihtoehdolta niinku Frapsin rinnalle, et se, että millä niinku voi nauhoittaa näyttöjä, pelejä. Ja jos se tosiaan toimii nopeammin kuin Frapsi, niin ehkä mä saisin sillä sit nauhoitettua myös tulevaisuudessa niin kuin sellaisiakin pelejä, jotka lakkas toimimasta sen jälkeen, kun mä päivitin tähän Windows 7. Tosiaan kun toi noin, tää rupes vaatiin koneelta niin paljon, että ei pystynyt näyttöäkään niin kuin työpöytään nauhoittaa nopeampaa kuin jotain 20 freimin sekunnissa, jos siinä oli jotain peliä pyörimässä, niin sehän oli se syy, miksi mun Final Fantasy-pelailukin jäi silloin aikoinaan kesken. Mut saa nyt nähdä, että viitinkö mä päivitellä hirveesti tästä Frapsista pois. Täytyy katsoa vähän, että paljonko se Millis Action tai mikä olikaan niin maksaa. Ja sit tota noin niin, että kuinka hyvä se oikeesti on. Et sen verran mä kattelin, että siitä saa 30 päivän demon kyllä ladattua tai kokeiluversion. Mut joo, puhutaan Mirandalle. Commander, what can I do for you? Have you got any ideas for potential upgrades we could make? A few ideas, yeah. Here, take a look. Ja, okei, kolme jo. Miranda haluaa, missä se on, tossa noin parempi mineraaliskanneri. Tota, mä en ymmärrä kyllä, että tota, mitä tää hyödyttää. Tiedätkö sä sen skannaamisen jotenkin sillai, että niin kuin nopeammaksi sillä tavalla, että kun sä liikutat hiirtä siinä planeetan pinnalla, niin liikkuuko se hiiri sit niin kuin nopeampaan kuin normaalisti se liikuttamistahti sille skannerille on ihan älyttömän hidasta ja tuskasta hommaa. Of course, Commander. Mut tota noin niin, eikös me nyt olla kaikki tota noin niin, sivutehtävät ja muut käyty tekemässä. Itse asiassa muutama voisin niille harvoille ihmisille, jotka, jos joku teistä, joka kattelee tätä Mass Effect-videosettiä, mitä mä teen, niin jos joku teistä ei ole koskaan nähnyt, miten Mass Effect 2 mineraaliskannaus toimii, niin mä voisin ihan piruuttaan käydä skannaamassa pari planeettaa. Tai noin yhden lähinnä. Tota noin niin, tässä näin, ennen kuin mennään seuraavaan tohon tehtävään. Mutta ennen kuin tehdään se, niin pistetään Shepardille nää sen kaikki kamat, mitä mä ostin, niin päälle. kyllä röyhdyttää. Vitun kahvi. Syytän kahvia. Elikkä pistetään siitä, mitäs nää tekee. Storm speedia lisää ja kaikkea. Kyllä. Eiks mulla tosiaan mitään muita sitten tullut ostettu? Mä haluaisin ne toisen näköiset jalat. Nää on vähän kökköiset mun tietääkseni. Parempiakin olisi olemassa. Mut joo. Katsotaas. Joo, ei tosiaan. Ei ollut tosiaan enempää kuin toi. Mä vaihdetaan sitä väriä pikkusen vielä. Mä en oikein tyytyväinen tähän näin. Tähän väriin, mikä meillä tällä hetkellä on. Musta on yleensä aina semmonen, että musta menee niinku, se on aina se. Näyttää melkein parhaimmalta. Siis siinä mielessä, että niin kun, ihan sama, että minkä näköinen se sun panssari on, jos sä sen mustaksi värjäät, niin se näyttää aina hyvältä. Katsotaas, mistä toi tintti kakkonen menee. Pattern kolori, pistetään joku. Mennään vaikka tän. Ei, tää on nyt liian tämmönen punainen. Pistetään tommosta keltaista siihen ja katsotaas minkä väriseksi tää. Tiedän tästä tämmönen ambiaisen värinä. Mikäs menee keltaisen kanssa hyvin? Minkälainen väri?
Se on aika komea. Mennään nyt vaikka tämmöisellä värisetillä. Olisiko toi liian tommonen? Kyllä te tiedätte mikä on tommonen. Ollaan nyt välillä vaikka tän värisiä. Kyllä me tullaan takaisin tohon terminaaliin käpälöimään sitten niin kuin myöhemmissä vaiheissa, kun ostetaan lisää romua. Mut joo, eli käydään nyt skannaamassa pari planeettaa ja sitten mennään takas Omegaan riehumaan. No messages for you, Commander. Thank you, Kelly. Katsotaan, eikö tässä ollut lähellä ihan muutama planeetta, minne me voitais mennä, kuten vaikka mikäs tossa. Ei mikään. Vaikka tämä. Okei, Urdakki. Aloitetaan skanneri. Ilmeisesti moderate tää nyt sitten. Sit ruvetaan skannailemaan. Tos oikealla näkyy tommonen... mikäs toi nyt on, tommonen käyrä. Ja mitä korkeammalla se käyrä menee tietyn mineraalin kohdalla, niin sitä enemmän niin kuin mineraaleja sieltä sitten tulee.